Hei, mun nimi on Kari Ruut ja tämä on mun todistukseni siitä, kuinka Jeesus löysi minut. Minun todistukseni ei ole muiden todistuksia erityisempi ja aika aralla mielellä tämän jaan, mutta Jumalan kunniaksi jaan sen teille. Olen saanut elää erittäin rikkaan lapsuuden. Minulle rikkaus on ollut sitä, että olen saanut nähdä minkälaista on elämä uskovaisena ja mitä se on kun elää ilman Jeesusta. Olen asunut suuren osan lapsuudestani Raumaan. Jo melko varhaisessa vaiheessa siellä sain huomata, kuinka läheiseni tulivat uskoon. Katsoin aina heidän elämäänsä sivusta seuraaen. En tuolloin vielä ymmärtänyt, kuinka suuri siunaus ja merkitys sillä olisi minunkin elämään. Enoni Richard on aina ollut minulle hyvin erityinen. Hänen mukanaan sain kulkea moniin hengellisiin tilaisuuksiin. Erään kerran Riku soitti ja pyysi mukaan kristilliselle kesäleirille. Vastasin, että en lähde mukaan, mutta hän sanoi selvä, kerron, että olet mukana. Ajattelin, että mennään sitten, mutta uskoon en siellä tule. Tuona aikana olin jo itse saanut maistaa elämää, jota maailma tarjosi, ja halusin pitää siitä kiinni. Tuolla leirillä Jumala kuitenkin kohtasi minua. Muistan vieläkin, kuinka Jumalan läsnäolo oli niin suuri, etten päässyt omalta paikaltani ylös. Ei kauaakaan, kun takaa minua lähestyi mies ja laski kätensä minun olkapäälleni ja kysyi minulta, tahdotko antaa elämäsi Jeesukselle? Vastaus oli selvä. Sanoin kyllä. Tuolloin koin ensimmäistä kertaa Jumalan isällisen rakkauden ja huolenpidon. Mutta jo hetkeä myöhemmin jätin tuon kaiken saamani hyvän ja melko pian jatkoin siitä, mihin jäinkin. Viattomalta tuntuvat ryyppyillat kaveriporukassa oli saamassa jo elämässäni yhä suurempaa osaa. Noin 20-vuotiaana tajusin olevani kiinni alkoholissa, mutta en sitä itselleni myöntänyt. Ajattelin, että elän nyt nuoruuttani ja otan sen, mitä se tarjoaa. Kiertelin kavereiden kanssa tanssilavoilla eri puolilla ja tunsin, että näinhän on hyvä, enkä kokenut tarvitsevani mitään muuta. Luulin, että minulla oli kaikkea, mitä tarvita saattaa, tai niin ainakin uskottelin itselleni. 2015 uskoin elämäni muuttuvan. Katsoin esikoispoikaani Jonia ja ajattelin, että nyt on aika ryhdistäytyä ja ottaa vastuuta elämässä. Todellisuudessa se oli vain ajatus, ei elämäni siitä miksikään muuttunut. Päinvastoin, olin jo liian pitkällä selvitäkseni omin voimin. Aikaa kului ja yhä syvemmälle tajusin vajonneeni, enkä edes pyrkinyt muuttamaan mitään. Huomasin, että edes perhe ei ollut niin tärkeä minulle kuin juopottelu ja ryyppykaverit. Minulle riitti, että oli kaverit, joiden kanssa pitää hauskaa, vaikka tiesin, että ei siinä kyse ollut hauskanpidosta. Paljon kun elämää tuhlanneena katsoin itseäni peilistä, niin väkisin siinä sanoi itselleen, että pieleen meni. Tunsin, että olen täysin epäonnistunut kaikissa. Oman isäni uskoontulo puhutteli minua suuresti. Isälläni oli erittäin vakava alkoholiongelma. Tiesin, että nyt on tapahtunut ihme. Sen kaltaisesta riippuvuudesta ei omin voimin vapaaksi pääse. Jumala vapautti hänet.
Aloin myöskin lähestyä Jumalaa. Olin 22-vuotias, kun luovutin itseni Jumalalle. Olin innokas nuori uskova. Tutkin Raamattua, kävin seurakunnassa, koin kuinka Jumala kasvatti minua hengellisesti. Paasasin oikein runsain määrin ihmisille, kuinka niidenkin tulisi tehdä kääntymys elämässä. Olin jopa niin innokas, että koitin tehdä ihmisistä pakkouskovaisia. Jumala kehotti minua jopa anteeksi pyytämään ihmiset. Paljon olin saanut, paljon olin antanut, mutta yhtä en. Sama kaveripiiri ja samat kuviot. Alkoi taas jano, ja jo vuoden päästä olinkin lähtökohdassa. Siitä lähtikin uusi kierre ja vauhdilla. En voinut uskoa, kuinka pian olin taas maailmassa. Vaikka kaipasin koko ajan takaisin siihen, mitä elämä oli Jumalan kanssa, niin tuhlasin tuhlaajapojan lailla ja sanoin, antaa nyt mennä sitten. Ja kyllä siinä menikin. Mutta Jumala ei luovuttanut minun kohdalla. Oli marraskuun 10. päivä 2018. Olin tuttujen kavereiden kanssa iltaa viettämässä. Jotain silloin tapahtui. Pyysin heitä viemään minut kotiin. Hämärästi muistan, kun tulin kotiin, että pientä riitaa olisi ollut kotiväen kanssa, mutta ei mitään suurempaa. Aamulla herättyäni kysyin itseltäni, tätäkö elämä on? Olin suuresti pettynyt itseeni. Aloin rukoilla. Jumala, pelasta minut. Tiesin, että valinta on tehtävä nyt, tai muuten pelkäsin vajoavani niin syvälle, että en enää pääse sieltä ylös. Jumala puuttui elämääni välittömästi. Sain täydellisen vapauden riippuvuuden siteistä. Tiesin, että tämä oli ainut oikea ratkaisu elämässäni, joka oli hyvä. Ei kaikki äkisti korjaantunut ja muuttunut. Tiesin, että tästä alkaa projekti, mutta tieto siitä, että Jumala on minun kanssani, eikä minulta mitään puutu, antoi minulle rauhan. Marraskuussa 2023 tulee kuluneeksi 5 vuotta, kun Jumala pelasti minut. Paljon Jumala on minua siunannut, Jumalan hyvyys on ympäröinyt minua ja olen saanut kasvaa uskossa. Jumala on lahjana antanut minulle 3 lasta, Joni, Joel ja Sofia. Kun katson elämääni ja sitä, kuinka paljon Jumala on minulle antanut, hän on antanut minulle kaiken, mitä toivoa saattaa. Tärkein on pelastettu perhe, joka on matkalla kotiin isän tykö. Voiko suurempaa saada? Ja sinulle, joka kuulet tämän todistuksen, tahdon kertoa, että ei ole sattumaa, että juuri sinä kuulet sen. Jumala rakastaa sinua äärettömän paljon. Johanneksen evankeliumissa luvussa 3 jakeessa 16 sanotaan, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Vai luuletteko, että Raamattu turhaan sanoo, kateuteen asti hän halajaa henkiä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Halleluja, Jeesus on voittaja, halleluja, sinulle kun